Pitää niinku farmata. Jaha, niin täällä. Arteezy, Arteezy, Artour! Topsolla te oisaisi kippoon! Ja mitä tekee Laikan? Loikki karkuu sieltä Topsoli ja vaikea on saada Topiasta hengiltä! Topias raidaa, siellä ulti on kyllä käytetty jo, joten nyt katsellaan Voidi käyttää oma kronansa, siis on kolme miehen krono! Ja lumipallo tulee paikalle, ja Okoe riepottelee siellä, ottaa yhden, ottaa toisen, ottaa kolmannen, ja neljäskin lähtee! Ember taitaa vielä päästä ainakin hetkeksi aikaa karkuun sieltä, ja Saksa lähtee juoksemaan tämän kaverin perään. Fly taitaa pelastaa siinä nyt kyllä tiimikaverinsa ja syöttää itsensä kyllä vain. Syöttää itsensä susille tässä lähestulkoon kirjaimellisesti, mutta yhtä kaikki tämä mä varmastikin kyllä kelpaa EG-suuntaan, mutta se ei kelpaa, että neljä sankaria kuolee, toppi torni, se menee pohjaan.